Musiikkijournalismiin päätyy ihmiset hyvin eri reittejä. Että tämä on tyypillisesti sellainen ala, jossa on vähemmistössä varmasti niin kuin ammattitoimittajat. Tämä on aika harrastuneisuusvetoista työtä. Eli ihmiset on äärettömän kiinnostuneita musiikista, kuluttaa sitä valtavasti. Ja sitten kun sattuu se yhtälö, että on kyseessä ihminen, joka myös osaa ilmaista itseään kirjallisesti, niin sitten on hyvin helppo päätyä musiikkitoimittajaksi. Että käytännössähän se sitten vaatii vaan sitä, että ottaa yhteyttä ihmisiin, tekee kirjoittaa juttuja, voi aloittaa vaikka tekemällä blogia tai lähestyä jotain nettimediota ensin, jonne voi olla pienempi kynnys päästä. Että on jotain, millä osoittaa, että mä tunnen tämän alan, niin mä osaan kirjoittaa. Siinä, ne on ne, mitä vaaditaan. Jos niin kuin soundi haluaa, niin ei siinä ole mitään muuta kuin vaan ottaa yhteyttä ja tarjoaa itseään. Että se on hyvin helppoa teoriassa päästä. Eikä, tietenkin meillä niin kuin, ei me jatkuvasti osata uusia tekijöitä, mutta jos sattuu sellainen sopiva tilanne, että meillä on juuri niin kuin ton tyyppiselle avustajalle tilausta, ja sitten sattuu olevan tyyppi, joka tarjoaa itseään ja on juuri sen genren asiantuntija ja hyvältä vaikuttava muutenkin tekijänä, niin se on sitten aika helppo yhtälö ja pieni ratkaisu ottaa hommiin. Et me yritetään pitää se meidän vakinainen avustajakunta sellaisena niin kuin mahdollisimman staattisena, että ne, jotka kirjoittaa kuukausi toisen lehteen, niin ne myös kirjoittaisi joka kuukausi jotain, ja että se jatkuvasti vaihtuisi se porukka. Ihan sen takia, että mä edelleen ajattelen, että lukijoille on tärkeää, että ne tuntee meidän toimituskunnan, että ne tietää, ketkä kriitikot, milläkin kriitikolla on minkälainen linja, että mistä musiikista tykkää, jolloin sitten voi luottaa hänen sanansa tai tietää, että hän ei tykkää tuosta levystä, mutta mä saatan silti tykätä, koska meillä on niin eri maku ollut tähänkin asti. Niin sen takia niin kuin ihan joka kuukausi me ei niin kuin vaihdella sitä porukkaa. Ja sitten se tarkoittaa myös sitä, että sit kun pääsee siihen arvioporukkaan, niin sitten todennäköisesti siinä voi tehdä hommia ihan niin kauan kuin voi jaksaa tehdä sitä. Mutta sitten yksittäisiä lehtijuttuja, haastattelujuttuja, niin niitä takaa ostetaan ihan ulkopuoleltakin ihan niin kuin yksittäisiltä. Voi vaan tarjota yhtä juttua tai juttuideaa. Ja jos se sattuu sopimaan meille, niin ei siinä ole mitään estettä, vaikka ei olisi aikaisemmin kirjoittanut meille mitään. Että tavallaan se on hyvin helppoa. Sitten meillä on töissä ihmisiä, jotka tekee oikeasti tätä hommaa työkseen ja saa tästä niin kuin hyvän liksan kuukaudessa. Ja sitten on, jotka tekee tätä niin kuin ihan muun työn ohessa, tekee päivityksen kaikkea muuta, mutta ne haluaa vaan niin kuin pitää sen tavallaan harrastuksena, mutta tekevät totta kai työnsä ammattimaisesti, mutta se on heille vaan sellainen pieni osa sitä elämää. Ja se kynnys tulla tälle alalle on ehkä pienempi kuin moneen muuhun. Että meidät tavallaan niin kuin, ehkä se pätee kulttuurijournalismiin ja tällaisiin niin kuin harrastelehtiin laajemminkin tietenkin, että kynnys päätyä niin kirjoittamaan on suht pieni, jos vaan niin kuin tuntee alan ja osaa kirjoittaa. Mutta sitten jos on niin kuin journalistisesti suurempiakin kunnianhimoja, niin tämä on myös hyvä keino saada jalka oven väliin ja päästä sitten etenemään esimerkiksi maakuntalehtien kulttuuritoimituksiin tai tekemään paikallislehtijuttuja tai mitä vaan. Että meillä on siis todella paljon avustajia, jotka on Soundin kautta päätyneet ihan Hesarin vakituisiksi toimittajiksi tai minne tahansa. Että se on niin kuin, jos on hyvä hommassaan, niin tämä on kyllä hyvä keino saada jalkaa oveen väliin, että sikäli. Ja sitten kulttuuritoimittaminen on myöskin niin kuin erittäin mielenkiintoinen ala. Että kyllä mä niin kuin aloittelevalle journalismin urasta haaveilevalle niin suosittelen vahvasti, että yrittää päästä näihin hommiin ja pääsee tapaamaan erittäin värikkäitä tyyppejä ja haastattelemaan kiinnostavia ihmisiä. Niin se on hyvä tapa myös niin kuin kouliintua tässä hommassa.